Moi vaan kaikille, meikäläinen master ja tervetuloa pitkästä aikaa mun kanavalla Minecraftin pari. Ja me korkataan kanavan uusi alku kenenkään munkaan kuin Taikasumankaan. Moro. Morjes, pitkästä aikaa. Jee, yeah, yeah. Hei, lähdetään tosta sit suoraan meidän taaksesi, kun ollaan otettu keskitseesti. Joo, yes. Joo, muuten hei Juha, aioksä uppaa tätä? Mä veikkaan, et en. Okei, no sen mä puhun mun omille katsojille. Niin tota noin, että pahoittelut kaikille, jos tota noin... pahoittelut siitä, että toi webcami ei näyttäisi, siis mulla ei oo facecamia tässä, koska mulla ei oo vielä täällä uudessa kämpässä, ei oo kunnon valaistuksia, niin se näyttäisi ihan hirveältä, niin... Onks sä muuten missä? Onks sä jossain ihan tässä takanas. Ihan tässä takaa. Koska musta tuntuu, että joku koittaa tappaa meidät kohta. Joo, hei mennään tappele. Mä en oo PvP tänne pitkään aikaan, tää tulee päättyä jotenkin ihan kauheesti. Siitä hävis. Joku. Tässä on joku, tää on mulle, tää tapetaan se. Sille ei oo mitään chanssia. No niin, sinne meni toinen. Terve. Tää lähti heti niinku tosi hyvin käyntiin. Aika rivakka alku, että niin. Ja sit sama, jos mun ääni kuulostaa tai tää mun äänenlaatu on jotenkin poikkeuksellisen huono, niin se johtuu siitä, että mä en oo saanut vielä mitään akustiikkaa hoidettua tänne mun kämpään. Hei, täällä on tyyppi. Kivimiakka. Varo, täällä on tyyppi. Mut se on yksin. Sen tiimi on varmaan kuollut täältä vastaan. Let's go kill him. Mä oon katsellut ne vähän tosta viitasta kieltämättä. No joo, tää on kyllä ihan... Tää on sentään kova jätkä, tää yrittää edes tapella. Mitä sieltä tuli kauhean kasa? Jotain. Sille... Hei muuten, onks sulla timanttia? Ei oo. Annalaki, koska mulla olisi niinku yks. Joo. Juosta vaikka tänne ottaa chestejä, vai onks sulla parempaa idistä? Ei oikeestaan. Siis mun kädet on nyt jo ihan hirveen hikiset tossa kahden tappelun jälkeen. Mä oon kuumottaa, että mä oon ihan törkeen huono. No niinhän mä tosi onkin. Minne sä lähit? Mä oon tässä. Mä en näe sua, okay, muuta kuin ne on partikkelit. Okei, no Fishbear, mä en tos on sulle tavara. Hei, sä pystyt kyllä lyömään mua. Juu, näköjään. Hei, mitä sä pystyt lyömään mua? En mä tiedä. Vaikka me ollaan samasti... Nyt näkyy, okei. Okay. No joo. Okei. Okei. Seste ei piisaa. Joo. Sait sä ne mun kamat vissiin sä? Joo, joo. Jees. Hei, mä löysin kompassi, aletaan träkkäilee, voi. No niin, mullakin olisiko ollut jo etukäteen. Joo. Tänne, ihan lähellä, 40 blokki. Onko se tulla vuo? Ei, kun se näyttää kyllä tänne. Saa nähdä, onko se yksi vai... No niin, tässä kohtaa sä häviät. Ai minä? Joo, nyt näkyy taas. Okei. Okay. No, tossa mapissa on joku bugi vissi. Ilmeisesti. Onko siinä... Tässä on joku tyyppi niinku tässä. Onko se täällä talon sisällä? On. Okei, täällä on tyyppi. Täällä. Niin sille ei oo mitään kavaa se. Joo, tää on erittäin rasittava, koska mä en näe sua, sä häviät vaan tässä kohtaa. No ei kai sillä, kun me ollaan tosin samassa tiimissä. Niin. Mut se on harmi, jos joku vastustaja ei näe mua ja se kuolee sen. Mä haluun mieluummin voittaa reilussa tappelussa, kun silleen, että yy mun näkymys. Se on ihan täysin totta. Kauheet syytökset iskee heti sen jälkeen kumminkin. Jees, venäs, mä träkkään 113 blokkia lähimpään, ihan hullun kautta. Tää on kyllä, mä en edes muistanut, että nämä matsit on näin nopeita. Meidän kyllä täytyy kuvaa useampi tähän yhteen jaksoon. Joo. Tossa on kyllä toinen tiimi vielä jäädellä meidän lisäksi, että sit loppuu tiimit kesken. Tää on kyllä ihan loistava menestys tää matsi silleen, niin kun ottaa huomioon, että mä en oo koskenutkaan tähän peliin niin kuin kolmeen kuukauteen. Ihan lupaava alku. Eiku jetku, ne suklidroppi tulee, niin tässä oli semmosiakin. Aivan. Se. Pitää muistaa kaikki pikkuhiljaa, mitä tässä oikein löytyy. Meitsi voi träkkää, eli se on tonne suuntaan. Ja... Nyt on tyyppi. Mut mulla on aika kaksi. Hyvä. Anna olla. Täällä päin on suplidroppi. No niin, hevosen kanssa meinaan muuten. No ne tulee aika nopeasti, jos ne tulee sitten. Onko se vielä perässä? Tossa oli äsken tommonen kohta, kun sä vaan häviät. Sano sitten vaan, kun jos näet biikko, niin... Ei, nyt tulee! Joo, varo. Ui, nyt näyttää. Tapetaan se. Ai. Okei, se pääs karkuun. Tää seuraava. Teente. Mä saatan kuolla. Mullakin on vähän. Mä pelastan sinut. Intens. Pystyykö sä boostaa? On sulla. Ei, kuoliks sä? Oh no. Just. Ja sit ne molemmat vaan niinku juoksee karkuun mun. Supplikin iskee vaan maa. Et se vaan molemmat väistelee. Molemmat tulee. Joo, no joo, mä oon niin dead. No niin. Ne koordinoi ton tappelun paljon meitä paremmin. Jaha, tervetuloa takaisin. Mä laitoin diskuisen päälle, koska Ibin, ja hei, sä oot vissiin, mä spawnasin ainakin yhteen läjään kaikkeen. Mulla sama. Joo, lähdetään tosta sitten tonne meidän taas ihan taakke vaan sitten. Joo. Miksi siis täällä olisi kuinka monta slottia?
pelaajille, mutta niinku, miksi me spawnataan päällekkäin silti? Quality to Minecraft. Iron Axe. Okay. Ja kaksi ironia. Mä lähdin juokseen sinne yhtään suuntaan. Mä en näe sua ainakaan, että sä varmaan taas eksyt. Tai sitten mä eksyn susta. No, mä tää spawnille vielä vetele. Okei, okay, no mä oon jossain sillalla nyt. Okei. Okay. Mä löysin aseen ja chestplatein. Tai no puukirveä, mutta kyllä sen vähän enemmän tekee damakea kuin pelkkä nyrkki. Mun olisi pakko niin löytää sut pian. Kaksi chestiä tässä. Toinen puukirves. Uunaiskivimekko. Mulla on ihan hullut, noin hullut tavarat, mutta tosi hyvät tavarat. Mä tapoin tonne vaan jonkun, jolle ei ollut mitään. Nice. Joo, mulla on ihan puumiekka ja sit ihan semi-decent armorit ja sitten unki. Elikkä tää jos sä löydät tikun, niin me saadaan sulla aeromiakka. Nice. Se olisi kova. Joo, mä lähdin siitä niinku meidän taakkeesi, mä ylitin jonkun sillan ja täällä on joku kylä. Okei, okay, mä yritän suunnata sinne päin. Se oli joskus hyvä, kun mä muistin. Ui, tossa on joku tyyppi, mä lähden spawnille päin. Tossa on joku punaisen tiimiläinen hullukamol. No ei sen ollut hullukamat on, mutta mä en luota mun taitoihin tällä hetkellä, että mä alkaisin yksin tappele. Etenkään, jos sieltä tulee joku toinen. Hei, mä oon ihan kohta takas siinä spawnilla. Ootko sä nyt missä? Just menin täältä alas. No voiko se tulla vaikka siihen ylös, niin me ehkä voidaan treffaa joo, siinä. Joo. Mä oon ihan just siinä kyllä. Ruoka aina, joka nyt loppuu. Tossa tulee joku, tossa tulee. No, mä oon edes sun takaa. Ai sä oot mun takana. Jep. Varo sun takana tyyppi, tapetaan sitä. Et skillit. Hyvä kun pistät tuon. Nyt te hävisitte. Ai me molemmat. Ei kun nyt mä näen. Ja mä kyllä näen tän toisen tyypin koko ajan, et onkohan se sun. Onks sul onkeeta, mitä sähän pystyt tiimiläiset boostaan ongelmaa? Ei joo. Mulla on Braveleri. Ja täältä tulee sen tiimiläinen vastaan jaksi. Ui. Sille on melkein mitään. Ei, mulla on kaksi HP. Joo, yksi. Ja nyt mä. Joo. Ui. Ei. Aha, no ainakin mä sain sen toisen tapettu. Nää on koko ajan. Kaikki pelaa tiimeinä niin paljon paremmin kuin me. Mut hei, me palataan tän jakson viimeisen matsin parissa aivan kohta. Ja moi vaan kaikille, welcome back, miksi mä puhun englantia, en tiedä. Niin me jouduttiin tekemään vähän erityisjärjestelyjä, niin mä oon Randomin kanssa tällä hetkellä tiimissä, niin on taikasoppakin ja mä vaihdoin mun salanimeä, mut jees. Hyvä. Ja me nyt tehdään tää silleen, että me pääosin ignorataan toisemme, tässä niinkun pelin alussa ainakin. Joo. No mitä vittua? No mitä niinku... No ottaas, hei, mulla se mun tiimiläinen on mun mielestä vielä hengissä. Hetkonen venas. Mikä tiimi mä se on? Älä sano, että munkin tiimiläinen kuoli jo. Minä kuoli. No sen mä huomasin. Nais, mun tiimiläinen on vielä hengissä. On mun henkisenä tukena taas. Juu, yritän. Mä en tosin tiedä yhtään, että missä se on se. Ja hei, se tyyppi kuoli. Niin. Parhaansa koitti pilata, mutta ei onnistunut. Ja tuosta. Vähän vovia tasku. Mä haluisin oikeesti tavata sen mun tiimiläisen jossain täällä. Se on nähnyt sitä vielä. Ja mulla ei ole mitään hajua. Mä pääsin jonkun selkään. Eiku tää on se mun tiimiläinen. Hyvä tiimi korrallaan ja. Mä jo olin silleen, että nais. Koittakohan se sanoo mun. No mä en tiedä, että sanooks se mulle jotain, koska mulla ei oo chatti päällä fiispäärmää. Joo. Mutta joo. Toisaalta jos sulla on kiire, niin en mä pakota sua tässä olemaan. Mä voin kyllä pelailla yksinkin tän loppuun. Kyllä mä nyt tän kunnianhoidon loppuun asti. Okei. Mä vien Redelkollen kanssa sulle voiton kuule täältä. Noniin. Kuulostaa erittäin lupaavalta. Mä omistan tän sulle. Hei, tuolla on joku tyyppi. Täällä on joku tyyppi. Varo mitä lupa. Mä lähdin jahtaa jotain hullua. Tulehan mun tiimiläinen. Hei, kaveri, hei. Onks tolla niinku miekkaa? Miks se vaan hakkaa jollain timantilla? Eikö sillä ole niinku oikeesti miekkaa? Pistää parasta. Mä heitin sillä nyt kyllä kivimiekka. Tajus, pitää... kun se ottais. Tajus, mutta sillä on vieläkin vaan timantti kädessä. Bugaakuhan tää vai? Hei, nyt tulee kyllä joku... Mun tiimiläinen vaan afkaa. Mun tiimiläinen literallu vaan afkaa. Noni. Noniin, mä sain silti tapettua ihan yksin jonkun tyypin. Samalla kuin mun tiimiläinen vaan afkas. Tiimityötä, bro. Tiimityötä parhaimmillaan, kyllä. Jep. Se vaan niinku kirjaimellisesti seiso paikallaan samalla kuin mä tappelin.
Nyt mä löysin jonkun toisen naikkosen ja mun tiimiläinen on taas hukannut. No mä sain taas toisen soolotapon, kun mä en tiedä mitä mun tiimiläinen sä tekee. Sä pärjät paremmin yksin kuin kaksi. Vissiin sit niin. Nyt se tuli taas tuolta perästä vaan niinku käppäille silleen, että mäkin teen asioita. Kyllä mäkin olin mukana. Niin. Ainakin melkein. Niin hengessä jos ei muuta. Joo, tää kyllä matsi kieltämään, mun olisi sulla vähän nyt päätty lyhkäse. Vaihtii. Niin. Tai vuorostaan sanoisinko. Niin. Kun yleensä se on mulla näissä mitä ollaan yritelty, niin mulla on loppunut vähän niin, aikaisemmin. Niin. Tasapuolisuuden vuoksi sultakin kaula katki. Feels good, man. Mä rupesin availla jotain chestejä sillä välin kuule. Jaa. Saaks jotain hullua luuttia niistä? Tarkoitus olis. Toistaiseksi ei. No, nyt tulee... Tää mun tiimiläinen vaan trollaamaan. Tää literal trollaa mua. Se vaan kaikki tappelut ja nyt se käyttelee tuota Blade Vortexiin. Se aina muu. Tää en mä tiedä tekikö sen tahallaan. Ei varmaankaan. Sukludroppi tulossa. 1800, eikö mikä tää on? Ja se on vähän niinku tuolla. Onko se niinku, okei, se on siellä vuoren päällä silleen niinku. Miksei tässä enää näy niinku biikkoneita? Eikö? Ei mun mielestä. Mä oon aika varma, että sen kuuluis tulla tonne. Eikä nyt oo sieltä poistettu. Ei ku onks se muka toi, missä muualta? Onks tänne lisätty jotain paikkoja vai onks mä oikeesti niinku huono näissä koordinaateissa. Sulla on vaan muisti mennyt. Ei ku on täällä jo biikkoni, mä oon vaan huono koordinaateissa. Mä olin niinku ihan varma, että se on se yksi paikka, mut sit se onkin toi toinen paikka. Ainakin mun tiimiläinen on messissä. Vaikka mä en tosiaan nyt mä en voi luottaa siihen yhtään, kun mä tiedän millainen se on. Se on täysin. Arvaa millainen paikka tulee nyt. No. Subludroppi tippuu tuolla meidän edessä juoksee kahden tiimisemmassa ja sen pieneen taloon, missä se Subludroppi on. Ja missä on sun tiimi? No se tulee varmaan jossain tuolla, mutta tästä saattaa tulla helppoja tappoja. Okei, nyt mä oon täällä tappelemassa. Siis mun literaali mun tiimiläinen on jossain. Sieltä se tulee, sieltä se tulee. Mä tosin varmaan, joo, Ripperinos, joo mä kuolin. Ja sit se kuoli kanssa. Kaikista hauskinta on, kun tiimiläinen vaan afka. Mut hei, kiitoksia kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa panna tykkäysnappia. Ja tilata kanava, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Ehkä me ensi kerralla saadaan vähän. Jotain tässä tosiaan tapahtui semmoista, että meihin kohdistui pientä häirintää, koska taikasopalla ei ole diskuisia. Niin katsotaan ensi kerralla, jos me voidaan kekkaa joku hyvä keino, miten välttää kyseiset ikävät asiat. Mut hei, nähdään joskus, että siihen saakka se uudistuu. Moi moi. Itse asiassa ennen sitä vielä, niin kuvauksessa on Taikasopan kanava, menkää katsomaan. Yes. Mut hei, kiitos tosi paljon kaikille, jos jaksoitte katsoa tänne päin, se olisi. Moi moi. Moi.